Joo, tosiaan tämmöinen työkone tuli hankittua tuo Iisalmen Powerista. Sinnehän on tullut Powerin liike ja se on oikeastaan sama kuin Saarivaanio Expert oli, mutta nimi on vaan, mutta sama henkilökunta on ja sama hyvää palvelua saa sieltä, että tämä i7-la prosessorilla tämä Asuksen läppäri ja tällä pyörittää hyvin editointiohjelmat ja näin, että saa videot editoitua ja nopeasti tekee, että ei tarvii niinku odotella ja näin poispäin. Tuli työkoneen tarpeeseen, niin saa sitten hommat tehtyä ja kalavideot sun muut, niin kuuluu siihen työhön, niin työpaikallakin väsättyä läjiä ja reissussa, jos on, niin saa tehtyä sielläkin, niin kalavideot sitten volaamis. Ja tosiaan, niin siitä on Powerilta, tämä Saarivaniokki, kun se oli, niin aina sanoi hyvän palvelun ja hyvät alennukset, että toisella puolella, kun tuo on gigantti, niin ei oikein, sieltä ei oikein ikinä mitään alennusta sua ja palvelu ei ole niin, niin hyvä, että tuolla on niin kuin, se palvelun taso on paljon parempi ja laadukas, että ja siellä annetaan alennusta, jos ei niinku gigantista, kun ikinä et saa alennusta, vitostakkaan et saa niin alennusta, niin silloin ne ostetaan koneet ja kodinlaitteet niin Powerilta. Näin yksinkertaista se on. Ja hyvä, että Iisalmankin tuli semmonen, niin saa siellä käyvä sitten ostoksilla. Mutta ei tässä tämän kummoisempaa. Tämmöisellä mekottimella sitten jatketaan videoihin tekkoja näin ikkästi. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.